J.P. Korvola, Ylöjärven uutiset, moin. J.P. Korvola, morjes. Niin, Joker Lundin Kimi, me ollaan Pinsiössä, niin kerros vähän tarkkaan ottaa. Eikö semmoinen juttu ole, että Pinsio on niin kuin Hämeenkyrön, Ylöjärven ja Nokian alueella oleva kunta vai kylä? Kyllä tämä on, että tuossa parinkin osin päässä menee se raja, että jokainen on vähän omassa paikassa. Ja sen, mitä tässä kun paikalle saavuttiin, niin katseltiin, niin aika paljon täällä näitä hevosia, hevostilallisia on, niin mistä se johtuu, että heitä on paljon tänne keskittynyt? Aika paljon ratsuihmisiä tullut ja ravi-ihmisiä tähän naapuriin, että joku 3-4 taloa Pinsiössä, missä ei ole hevosia. Että en tiedä mistä, että semmoinen hevoskylähän tämä on. Täällä on mainiot maastot tehdä, kun ympärille katselee, niin tätä työtä kaikella tavalla. Joo, kyllä täällä on. Että meillä on tuossa vähän kilometrin päässä oma mäki ja suorat, että siellä on hyvä vetää. No kerro sinun tyypillinen ravivalmentajan hevosmiehen työpäivä. Minkälainen se sun tapauksessa on? No, mä koitan tulla vanhempien työ 8-9 aikaa ja tässä tehdään vähän hommia niiden kanssa. Ja sitten illalla lähdetään raveihin. Että pitkiä päiviä. Mikä on pisin päivä, tuleeko mieleen, kun kellossa on vain se 24 tuntia? No kun viime viikon perjantaina tultiin Porista, niin oltiin 12:30 kotona ja sitten aamulla lähdettiin 6 aikaa tästä ja oltiin illalla 12:30 takaisin. Että kyllä se oli aika pitkä päivä. Käytiin Kuopiossa. Kuinka sitä jaksaa tuommoista rulettia vetää päivästä toiseen, viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen? Kyllä se on tämä rakkauteen tähän lajiin ja tietynlainen hulluus. Avaa vähän sitä hulluutta, mitä se tarkoittaa, että on hullu tämän lajin suhteen. Se vie tämä laji mennessään ihan kokonaan, että eikä saa periksi antaa, että se on vaan, että pitäisi olla aina ykkönen, että reenataan kahta kauheammin, että oltaisiin. Joo, okei, no mennään sitten vähän taustaan, kuinka paljon sulla on vuosia ravien parissa ja tässä kun taustalle katsellaan siellä vihellys Suomen hevosta valjastetaan ja isä Seppo Okellun siellä laittaa hevosta kuntoon, niin voisi hyvin ajatella, että tässä on vähän niin kuin verenperintöä tämä raviurheilu. Joo, kyllä isällä on ollut koko elämänsä hevonen, tai hevosia, että tässä Ylöjärvellä. Ja, niin olin 4 vuotta, olin tuossa levyseppähitsään, sen aikaa mä olin pois, että olin täyspäiväisesti, mutta muuten on koko ajan ollut. Eli oliko se semmoinen vaihe sitten niin kuin ammatillisessa mielessä, että teenkö sittenkään tätä työtä vai teenkö jotain muuta? Ei, kun mä olin silloin Kölevinä, kun peruskoulun loppui, niin yksi hevosenomistaja kysyi, että lähdetkö 8 viikoksi hänen kanssani reissuhommiin. Ja mä ajattelin, että totta kai mä lähden. Että siinä meni 4 vuotta. Miten sä oot ajatellut, onko tämä se lopullinen elämäntyö? Oot kuitenkin vielä suhteellisen nuori mies, 35-36-vuotias, paljonko sulla on mittarissa, niin onko tämä se ala, mitä haluat loppuelämän työelämän tehdä? Oh, tämä on. Se oli kuin apteekin hyllyltä tämä vastaus. Kyllä. Caribbean Cruise. Kuinka se nyt, Kimi, lausutaan? Mä olin ihan väärä sanoa, kun englanti ei oikein taivu kunnolla. Niin Caribbean Cruise se on. Ja kerro vähän hevosen taustoja. Ruotsista on tullut ja keneltä? Ja se tuli Ruotsista Stikkanilta. Että nämä kumpikin tuli sieltä. Että siellä ei ollut ihan yhtään tuolla kilpaa. Se oli reenannut sitä siellä ja se ei ollut tyytyväinen siihen, niin kuin ei ollut tähänkään. Ja tämä juoksi viime viikon perjantaina, mutta oli huono siinä, mutta no, taas sitten koelähdössä laukkasi 2 kertaa. Siinä se oli hyvä, että se ajokin meni vähän, että kun odotettiin ykköstä, niin ajettiin sitten niin kuin aggressiivisesti, että vähän väsyi. Mä sen ensin tällä viikolla ilmoitan Jyväskylään. Mitäs tämän Caribbean Cruisen tulevaisuus? Onko tämä sun ykköshevonen tällä hetkellä? Ei. Jos puhutaan lämminverisistä? Ei. Mikä se ykköshevonen on? Vaitekseli. Mä oon sen jonkun verran sen startteja seurannut tässä vuosien aikana. Se on lähtenyt menemään sitä ilmeisesti vähän paremmin, mitä alkuurastaa. Joo, että sehän oli tuolla Irirei, jolla oli 3-vuotiaana. Se meni siellä. Sitten tuli kesäksi laitumelle meille. Ja sitten omistajat halusi jättää sen meille reeniin. Ja ekat 4 lähtöä se voitti hyvällä tyylillä. Että joo. Sitten oltiin ilmoitettu keskiviikoksi starttiin ja maanantaina niskällä huomasi, että toi Kinner oli pikkusen turvoksissa ja vei Linikalle houttu katto sitä ja siellä oli irtopala ja niin sopi seuraavalle päivälle leikkauksen, mutta sitä irtopalaa ei ole vieläkään löytänyt. Sinne se lähti seikkaille. Kyllä. Jukka Houttu sanoi, että se oli ihan mystinen, että se lähti sieltä liikkuun. Kiitos, Kari.
Nyt ollaan kyllä... Nyt pitää kyllä kuota. Onks täynnä kaikki lipat oikein? Niin, kelit tosiaan muuttuu täällä maaseudulla. Pakkasta saattaa tulla aina silloin täällä, joten kannattaa varautua kelin mukaan, niin minäkin tein. Mutta jatketaan Kimmo Åkerlundin kanssa tässä saman tien sitten. Vähän tätä työn jakoa sulla. Sä teet kengitystyötä, sä valmennat hevosia myöskin ohjaastat. Niin miten tämä jakaantuu sulla, tämä työ? No, sillä on mä oon hyvässä asemassa, että kun hevoset on vanhempia tykönä, niin vanhemmat ruokkii ne aamulla ja pitää sitten illalla huolen, kun mä oon raveissa. Eihän sitä muuten mitään tulisi. Mutta onko se pääpaino sitten sulla siinä kengittämisessä vai missä se on? Siinä kengittämisessä ja sitten kun on nyt ruvennut asiakkaalle hiittailemaan hevosia vielä teivossa, niin että siinä kengityksessä ja hiittaamisessa saataisiin sieltä jotain hyviä hevosia sitten. Ja jonkun verran sitten teet myöskin, ymmärtääkseni, lainaohjastajan työtä? No joo, se on, sitä mä oon koittanut tehdä, mutta se on vähän, taso on pirun kovaa, siellä pitää kaikki natsata ja sitten kun ei saa niitä parhaita hevosia, niin pitää näillä omilla yrittää tulla toimeen sitten. Ja tietysti semmoinen, voisiko sanoa, ehkä äärimmäinen palvelualttius varmasti lainakuskilla pitää olla, vai kuinka? Kyllä, kyllä. Että mä en ole siihen rumpaan lähtenyt ollenkaan, että mä rupean siinä valehtelemaan, sanon suoraan, että omasta mielestä tekeekö tällä mitään vai ei. Että. Aivan oikein. No tuossa äsken puhuttiin lämminverisestä Caribbean Cruisesta. Sitten on toinenkin hieno hevonen teidän tallissa tällä hetkellä, Suomen hevonen Vihellys. Menee oikein mahtavasti. Se on kuitenkin jo 9-vuotias, miksi on nyt ehkä vasta puhjennut kukkaan? No silloin se on iskän oikein silmäterä, se ei oikein tykkää, että niitä nuorena sitten ahistetaan. Ja sit se on tuon toisen Suomen orin kanssa tapellut aika paljon, että se on 3-4 kertaa päässyt irti ja on tapellut, että semmoista taustaa siellä on. No minkälaisia odotuksia tästä? Toisaalta kuitenkin nuori Suomen hevonen Suomen hevoseksi nuori tapaus 9-vuotias, eli vielä on kilpailu vuosia jäljellä. Mitä odotuksia on Vihellyksen suhteen? No sen kanssa on kovat, jos pysyy terveenä vaan, niin sen kanssa on tosi kovat odotukset. Että se on pirun vauhdikas hevonen ja tulee riskisti loppuun. Että jos pysyy terveenä, niin kuolee isolla voittosummalla. Se kuulostaa oikein hyvältä. Isäsi Seppo Åkerlundin silmäterä siis Vihellys, mutta kuinka sitä hevosta treenataan? No iskä sillä ajelee. Mä en ole saanut sillä varmaan 20 kertaa enempää ajaa kotona. Että. Onko se siis niin, että sitä treenataan vanhan liiton Suomen hevosmiehen tyyliin? Kyllä. Jatketaan tosiaan sitten juttua Kimin isän Seppo Åkerlundin kanssa. Niin tuossa käytiin katsomassa hevosia tuossa pihalla ja pakko sanoa, että on mahtava tapaus sinulla teillä tuo Vihellys, niin mikä tekee Vihellyksestä semmoisen hevosen, että se voi vielä paljonkin mainetta niittää? Se on semmoinen erikoinen hevonen sillä joka suhteessa, että se on pirun arka, mutta on juoksija. Ja ravi käy niin ompelukoneella. No siinähän tulee melkoisen paljon näitä hyviä ravihevosen, Suomen hevosen ominaisuuksia. Hevonen on kuitenkin, jos voi sanoa, jo 9-vuotias, no ehkä Suomen hevoselle se ei ole vielä ikä eikä mikään, niin miten tämä hevonen on ikään kuin nyt vasta puhkeamassa kukkaan? Siinä on paljon ollut ongelmia semmoisia pieniä, että se on sitten hyvä, kun se on justiin täysin terve, sitten se palkittaa. Ja se, mitä tuossa Kimin kanssa juteltiin ulkona, niin olet semmoinen vanhan liiton Suomen hevosmies, että kerro vähän tästä niin kuin treenaustavasta, että kuinka sä treenaat Suomen hevosta? Aika paljon kävelyä ja nyt vähän on silloin tällöin vähän annettu juoksennella, että, mutta pitkiä kävelylenkkiä raskailla vehkeillä. Meillä on noin jarrukärryt, että mä käytän aika lailla niitä Suomen hevosen jarrukärryjä. Eli onko se semmoista niin kuin pitkäjänteistä pohjakunnon luomista? Kyllä. Että ei ne... Niin kuin tämä Vihellyskin ei välttämättä tuonne ratatallille soveltus. Että, aivan oikein. Että se on tämmöinen pienen tallihevonen. No sen verran pitää tietysti myöskin Seppo Åkerlundilta kysyä, että kuinka se oma raviurheilijan valmentajan tausta on muotoutunut, mistä se on lähtenyt ja niin päin pois? Se on mun esivanhemmista, isältä ja vaarilta ja... Tuossa mä oon tuolla kuvassa, niin 5-vuotinen, niin mä oon jo silloin ajeli hevosta tuolla noin tuon taulussa, että tässä näin on.
Ja missä paikassa ollaan tuossa? Tässä ollaan niin Tampereen rautatieaseman sen sillan alla, ja tässä täällä näin näkyy, niin semmoinen kuin lastaussilta, kun tehtiin isä teki ja nämä hevoskauppoja markkinoita, tullaan pois. Kyllä, kyllä. No on aika selvää, että ei tässä varmaan muuta uravaihtoehtoa sitten ole ollut kuin hevosmiehen ura. Että. Ei ole ollut. Ja enkä päivääkään vaihtaisi pois. Mennään sitten, katsotaan kokonaisuudessaan sun starttimäärää. Se on, mä katsoin Hippoksen sivulta, 97 olen ruvennut tekemään tätä hommaa vähän alta parikymppisenä, niin sitten pikkuhiljaa homma niin kun on tullut enemmän startteja. Kuinka sä itse näet tämän oman nimenomaan ohjastuspuolen sun uralla? No siinä oli muutama vuosi oli hiljaisempaa jaksoa, että sitten toi Alennuksen Tonin kanssa ruvettiin tekemään yhteistyötä ja sitten pärjäsin se hevosilla hyvin ja siitä sitten lähti vähän se ohjastushomma niin lähti niin kuin meneen eteenpäin ja kun oli hyvä hevonen sai vähän nimeä ja sitten oli Turpousko oli siinä kanssa, sillä ajoin aika monta ykköstä, että ne oli vähän semmoisia ongelmia, jos ne oli normaalia hevosia, en mä olisi saanut ajaa, mutta ne oli vähän hankalia, niin mä sain yrittää ja pärjäsin niiden kanssa sitten hyvin. Eli olet ekspertti vähän vaikeampien tapausten suhteen vai kuinka? No niin ne sanoo, että mutta pitää sitä hevosta ymmärtää ja lukea, niin sen mukaan mennä. Voisi kuvitella, että vaikean hevosen kanssa että vaaditaan ainakin kärsivällisyyttä vai joo, kuinka? Joo, sitä mulla on etusuoralle saakka. Se kuulostaa todella mainiolta. Sitten tuossa jossakin vaiheessa, oliko 2-3 vuotta sitten, kävit toisen ylöjärveläisen treenarin Ari-Pekka Pakkasen, kävitkö leivissä ajamassa Ruotsissa kilpaa, niin kerro vähän tästä reissusta tai projektista. Joo, että mä otin 2 omaa hevosta sinne mukaan Antin kanssa, tai Sisu Foxille, eteläisen Antti oli siinä, ja siinä oli 18 hevosta, meillä reenattiin niitä, ja hyvin meni siellä. Että oma hevonen juoksi melkein 30 000 € rahaa, ja meni 14-3000 metriä voltista, että se jos olisi voittanut sen, niin, tai vanhat säännöt olisi ollut Suomen ennätys, mutta kun se ei voittanut siellä, niin ei kukaan kirjoittanut eikä puhunut mitään. No mites vertailet Suomen ja Ruotsin ravikulttuureja? On eroa kuin yöllä ja päivällä. Avaa vähän tarkemmin. Että siellä on niin kuin paljon rennompaa se meneminen, ei ole niin kynsihampaa ja se ajokulttuuri on ihan toisenmoista. Miten se ilmenee vaikkapa se toisenlainen ajokulttuuri? Siellä on 150-200 metriä, kun on ajettu nätissä parijonossa ja kukaan ei rässää siellä. Ja suosikki päästetään keulaan ja sitten viimeinen 600 ajetaan, katsotaan kello on paras hevon. Se menee sillä tavalla. Ootko sitten itse ajatellut, oot vankasti Ylöjärven miehiä, mutta ootko ajatellut koskaan, että voisit siirtyä sinne Ruotsiin tekemään omia hommia? No kyllä siitä on Salmelan Petri on soittanut monta kertaa ja sitten toi Alamäen Tero, eikö toi Alamäen Marko on soittanut monta kertaa, että siellä olisi työpaikkoja. Vaalmannen niin olisin päässyt varsoja ajeleen ja opettaa, mutta en mä halua sinne, kun mulla on 2 lastani ja vanhemmat, niin mä haluan niitä jättää. Aivan oikein, olet vahvasti Ylöjärven miehiä. Otetaan tähän väliin sitten kysymys. Edustat romaaniheimoa, niin minkälaista vastaanottoa olet saanut tässä lajin parissa, jos ajatellaan yhtäältä Suomessa ja toisaalta sieltä Ruotsista ja eroako ne millään tavalla? No, Suomessa aina välillä on jotakin pientä erimielisyyksiä ihmisten kanssa, mutta Ruotsissa ei kertaakaan. Että silloin ekan lähdenkin, kun ajoin Suurvallassa ja heti voitin sen, niin tuli radan toimitusjohtaja ravien jälkeen, että tervetuloa toistekkiä, että tarviiko jotakin muutoksia tai jotakin mitä haluat. Että oli niin kuin tosi lämmin vastaanotto siellä. Onko Suomessa ollut vähän toisenlaisia vastaanottoja sitten? No aina välillä on, että ei nyt mitään erikoista, mutta joskus on jotain pientä. No onko tämä suhtautuminen muuttunut tässä vuosien varrella yhtään sitten ehkä parempaan suuntaan tai tämmöistä? No on se meidän väkeä kohtaan, mutta ei kaikkia. Tämä on lämminveri Tammo White Exceli. Kimi, olet sanonut, että tämä on niin kuin sun ykköshevonen. Miksi näin? Mä tykkään tästä luonteesta ja sitten, että tämä ei anna periksi ollenkaan. Että kun kaikki on kunnossa, niin se kyllä tappelee riskisti loppuun saakka. Että aukaisee lujaa ja lopettaa lujaa. Sillä mä voitin 7-5 ja V-5 vermossa. Herpipäivänä sai iskän viedä tuota valkoiselle hiekalle sinne, niin se oli hieno asia. Siellä kuvissa näkyy taustalla hieno Suomen hevonen vihellys. Kimi, se on tosiaankin sun isän silmäterä, niin kuin tuossa aikaisemmin todettiin, mutta mikä tekee vihellyksestä semmoisen hevosen, että sillä voidaan
vielä paljonkin niittää menestystä, jos vaan terveys kestää. Mä tykkään sen tyylistä, että se menee pirun lujaa ja silloin se tyyli on niin helppo, että se ei rasita sitä. Että tosi vauhdikas Suomen hevonen. Ja se, mitä on startteja itse ehtinyt katsomaan, välillä on tullut laukkoja, mutta sitten niitä sitä vauhtia tosiaankin riittää, niin onko noihin laukkoihin mitään erityistä syytä? No sillä, että kun sillä ei ole teivossa käyty montaa kertaa ja vaikka on 9 vanha, niin se on tosi vähän käynyt radalla, että kaikkia pelkää ja niin kuin varsa olisi. Että. Joo, se on tietty arkuus sitten. Joo, että Porissakin, kun se laukkas, niin lämmityksessä raktori meni siinä samassa kohtaa ja rupesi tekemään uutta jälkeen, niin se lämmityksessä koko takasuoran laukkas ja startissa muisti samassa kohtaa laukata. Että. Ei siinä ollut mitään muuta. Tiedätkö sitten sitä, että onko tarkoitus, että hevosilla kilpaillaan nimenomaan kesäaikaa enemmän vai mikä on tämä kilpailusuunnitelma? No sillä lailla Seppo, että mitä terveys antaa myöten, niin sen kanssa mennään, että koitetaan nätisti viedä sitä eteenpäin, että rakentaa sitä. Että. Pikku hiljaa eteenpäin. Joo. Kim, sulla on tosiaankin kengitys isossa roolissa tässä työssä raviurheilussa, niin miksi olet vihkiytynyt tai kiinnostunut nimenomaan tästä osa-alueesta tässä? No ehkä se on semmoinen, kun silloin alkuun soitettiin, Suomen hevosilla meni vähän huonoa ravia ja taikka lämpöiset vähän löi jalkoihin ja sitten niitä rupesin kengittämään, niin sattui monta kertaa oikeneen ja ykkösiä tuli tauluun, niin siitä tuli sitten semmoinen, että kun muut ei ole saanut balanssia, että kyllä mä koitan laittaa. Että. No minkälaisen koulutuksen oot tähän hommaan saanut vai ootko niin sanotusti itse oppinut asiaan? Ihan itse oppinut, ei tätä ole koulun penkillä oppinut. Tähän on pakko toistaa se sama lause kuin viime kerralla Seppo Sarkolan kanssa, että kuten Jari Sarasvuokin sanoi, että ilman itse oppineita ei ole oppineita. Kyllä, kyllä. Mutta kuinka tässä on, sä pidät sitä ammattitaitoa yllä, että homma menee eteenpäin ja kehityt työssäsi? No tässä omia lyödään aika paljon lyödään tässä omassa kylässäni vähän noita hevosia kenkää ja sitten kun tulee niitä ongelmaa, hevosien asiakkaat soittaa ja siinä kun hiittaa, niin siinä samalla koittaa vähän katsoa, että kuinka niitä pitäisi laittaa. Että se on palveluammattia. Ja se mitä on ymmärtänyt, että tämmöistä hommaa kun tekee, niin sitten hommiakin riittää niin paljon, että joutuu varmaan joskus sanomaan, että nyt ei kerkeä vai kuinka? Vai pystyy sanomaan, että nyt ei kerkeä? Kyllä mä oon aika paljon sanonut, että ei kerkeä. Että kun ei sitä tule mitään sitten, että kiireellä meet siihen ja teet huonoa työtä, niin se ei pidä pitkälle kannu. Ei varmasti. No mistä johtuu sitten se, että onko sitten liian vähän tämän alan harjoittajia Suomessa? No kyllä sekin voi olla, että niitä on liian vähän ja sitten ehkä kaikki ei halua niin olla kiinnostuneita ja niin hyvin laittaa, että miten se nyt sitten sanoo? Miten se nyt sitten muotoilee? No hevoset on yksilöitä, niin kuin tässä ollaan tällä sun tilalla tänäänkin jo kierretty, on nähty erilaisia yksilöitä, niin kuinka eri tavalla hevoset suhtautuu kengittämiseen? Ei nyt ole mitään hankalia. Että hankalia on kuin toi vaitekselli, mutta ei muita ole oikein hankalia, että kyllä niiden kanssa pärjää. No kerro sitä vaitekselistä, on vähän omapäinen tapaus tosiaan, niin kuinka se suhtautuu? Pitääkö sitä jotenkin tyynytellä ennen kuin kenkeä laitetaan kavioihin vai miten se tapahtuu? Ei, kyllä ne takajalat, ne sinne laitetaan naru vaan ja narulla laitetaan. Että viime edelliskesänäkin, kun tultiin Vermosta, silloin justiin kun voitti derbyviikonloppuna, niin silloin lauantaina sunnuntaina laitoin yli 2 tuntia kahta kenkää takajalkoihin. Se oli vähän omalaatuinen persoon. Pitkä prosessi. No sitten, mitenkä sä suhtaudut kengittä ajamiseen? No sehän tekee hyvää kaviolle ja saadaan kaikki maksimipito ja tommonen, mutta ei pitemmän päälle se ei ole hyvä. No missä se raja sitten kulkee? Pitäisi löytää se kultainen keskitie. Se on juurikin näin. Jos mennään sitten ihan niin kuin työvaiheisiin kengittämisessä, ravihevosen kengittämisessä, miksei muidenkin hevosten kengittämisessä, niin mistä se, onko mitään selviä työvaiheita 1, 2, 3, mistä se muodostuu, vai onko se aina jotenkin jokaisen hevosen kohdalla erilainen? No, kyllähän niitä katsotaan vähän niitä kavioita, että mitkä on lyhkäisiä ja mitkä pitkiä ja kavion kulmia vähän katsotaan, että sitä lyhkäisestä ja pystykaviosta aloitetaan ja koitetaan sitä toisesta tehdä samanlaista sitten. Avaa vähän vähemmän kengitystä tuntevalle pystykavioon. Niin, että siinä on kannat on korkeammalla, että se on niin kuin korkokenkää toisessa kaviossa ei ole kantoja ollenkaan. Että
toisessa jalassa on lenkkari ja toisessa korkokenkä, niin ei sekään oikein. No se on avaava vertaus, siitä kyllä voi hyvin päätellä, jos lähtee juoksemaan 100 metriä, toinen on korkokenkä ja toinen on lenkkari. Kun ajatellaan, kun hevonen on kuitenkin tuommoinen iso eläin, niin miten siihen uskaltaa siihen hevosen kavioon tarttua ja sitten ruveta kengittämään? Tavallaan se luottamussuhteen luominen, vai onko se muodostuu täällä ajan mittaan? Kyllä nämä omat hevoset on semmoisia oikein nöyriä kilttiä, mutta sitten kun menee noita puolivälisiä ratsuja, niin siinä vähän aika rapsutellaan ja tehdään tuttavuutta ja sitten koitetaan siihen jalkaan kiinni. Eli se on semmoista vaiheittaista hommaa sitten. Joo. Kyllä. Joskus omistajat hakee kauraa ja heinää ja silloin koitetaan laittaa. Eli luottamussuhdessa ja pikkuhiljaa rakennetaan siihen hevoseen ja miksei vaikka siihen omistajan. Niin, varsinkin jos se on pankinjohtajan tytär. Että raha pysyy tallessa. No jos tuossa puhuttiin noista työvaiheista, niin onko sitten tiettyjä työvälineitä, mitä pitää kengityksellä? Varmasti on näin, mutta mitä ne on sitten? Ei siinä ole kuin kengityshohtimet ja raspi ja lyömäpuukko ja kotkuupihrit. Sillä lähtee? Ei, sillä lähtee. No jos meikäläinen haluaisi tässä nyt tulla hyväksi kengityssepäksi, niin paljonko pitäisi hommia tehdä, että näin kävisi? Sehän riippuu kuinka hyvä saa toppia, mutta kyllä siinä useampi vuosi menee. Voisi mennä vuosikymmenkin, mutta jos ajatellaan ihan vakavasti ottaa ihmistä, joka haluaisi tänä alan hommaa tehdä samaa kengitystyötä, mitä sä teet, niin mitä hänen kannattaisi tehdä, jotta ammattitaito kasvaisi? Kyllä pitäisi johonkin ammattisepälle soittaa ja mennä sen mukana ja kysellä kauheasti tietoa ja taitoa. Että. Tiedätkö, onko tämän alan töitä niin tämmöisen oppisopimuskoulutuksen esimerkiksi tarjolla? No, mulla olisi tullut kaksi kaveria, mutta mä en ottanut ketään mukaan. Että. Toisaalta voisi ajatella, että se on semmoinen hyvä paikka tällainen mestari-kisälli-asetelmalla sitten oppia tätä tämmöistä erikoislaatusta, ehkä ammattityötä. Kyllä, se on totta. No sitten, jos ajatellaan, kun kengitystä tehdään, niin sillä mun ymmärtääkseni pyritään ainakin, että se hevonen menee mahdollisimman nopeasti ja sitten toisaalta se, että niin kun noi kaviot ei kuluisi liikaa. Onko tämä oikea tulkinta? Joo, kyllä se on. Onko jotain muita juttuja sitten vielä, mitä siihen pitää huomioon nopeuden ja kavioiden kulumisen suhteen miettiä? Ei siinä ole muuta. Selkeä peli näillä kahdella pärjää. Joo. Okay. Tosiaan jatketaan kengityksessä Kimin kanssa ja siinä näkyy sulla kädessä alumiinikenkä, niin kerro vähän minkälaisesta kengästä on kysymys ja minkälaisen ajoon se erityisesti sopii ehkä. No, tämä on ihan 4 millin alumiinikenkä, tällä tämä on kilpaa vaan, että starttiaamuna lyödään ja tai joku lyö lämmityksen jälkeen tarautokengän pois lyödään tämä 4-0 jaetaan kilpaa ja jos hyvin menee, niin kestää sitten kaksi starttia, mutta jos ei kestä, niin otetaan pois. Eli aika semmoinen lyhyt käyttöinen juttu. Paljonko tuommoinen maksaa, tuommoinen alumiinikenkä, se on lyhyt ikäinen? Olikohan tämä 7 euroa? 7 euroa, kun tämä taisi olla tämä kenkä. Paljonko tuommoisia kuluu sitten paljon kilpailevalla hevosella kaudessa vaikka? No kyllä näitä jonkun verran menee. Jonkun verran menee, jos vähän kaviota säästetään ja halutaan menestyä. Että kyllä näitä jonkun verran menee. No niin, Kimillä on sitten päärynäkenkä tässä seuraavaksi esittelyssä, niin avaas vähän katsojille lukijoille, mikä on päärynäkenkä. Tämä on tämmöinen soikeammallinen kenkä, ettei tule kannalle kenkää ollenkaan. Että laitetaan hevosille, mikä lyö poloviin, että auttaa kummasti. Eli se on nimenomaan siihen askellukseen sitten, tai sen auttamiseksi tai kohentamiseksi tarkoitettu juttu. Joo, kyllä. Niin, Kimillä on tässä tosiaan flappikenkä ja sanot, että rautakenkä, niin esittele myöskin nämä kengät. Perusrautakenkää hokit siihen laitetaan talvella, että se on niin kuin autoon nasta pistetään. Että. Selkeä malli toisin sanoen. Semmoinen. Ja mikä tämä toinen sitten? Toinen on tämmöinen flappikenkä, että laitetaan hevosille, kun on vähän polvissa kipeät, että vaimentaa iskua ja terveyskenkä. Onko tässä kysymyksessä vähän arvokkaampi kenkä kuin vaikka tuommoinen alumiinikenkä? Joo, tämä on muistaakseni 25 euroa tämä pari nämä muovit pelkästään. Että. Jatketaan Kimin kanssa vielä kengityksestä ja tosiaan hevosen kengät naulataan sinne kavioon. Jos ajattelee näin, itse ajattelee, että omat lenkkarit kun lähtee lenkillä, laittaisi naulalla kiinni, niin kyllä sattuisi. Niin kerros nyt vähän sitten, miten tämmöinen on hevoselle mahdollista. Joo, että sinne naulataan ja se on sama kuin hevoselle laitetaan kenkä, kun sulta leikataan kynttä ja laitetaan siihen, että se ei lyödä sinne valkoviivan sisäpuolelle, että verille niitä nauloja. Ne lyödään sitten, missä ei ole tuntoa, niin
Tämä selvisi hyvin tätä asiaa, että siinä ei sitten se mitään kipeätä käy, kun laitetaan oikeaan paikkaan nämä naulat. Ei, mutta sitten kun menee sen naulan vahingossa, niin sen kyllä huomaa, että se kavio kyllä hukkuu sitten jalkojen välistä aika äkkiä. Onko se minkälaista taidetta, että se saadaan niin kuin menemään oikeaan paikkaan? Tuleeko tehtyä virhearviointeja joskus? Totta kai ainahan virheitä tulee kaikille, mutta se on kun se naula laittaa oikein päin ja osaa lyödä sen oikein, niin kyllä se sieltä pihalle tulee. Eli siinäkin se ammattitaito puhuu sitten ja vuosien kokemus. Joo, kyllä. Sitten on tietenkin pakko kysyä poika Kimiä, että totta kai myös toinen poika Kari tuossa hommia tekee, niin miltä se tuntuu isästä, kun pojat menee raviurheilun saralla eteenpäin? Totta kai se hienolta tuntuu. Ja että kun nämä mun lapset on innostunut tähän hevoshommaan ja ravihommaan. Ja... Niin, tämä kuitenkin vaatii semmoista tietynlaista työteliäisyyttä, että ei voi työtä, ei voi pelätä. Joo, tämä on kovan ihmisen, että niin kuin tekee töitä, että, niin, että pitää tehdä niin kuin töitä paljon. Että tässä ei niin kuin tuu sillä, että istutaan tuossa kahvipöydässä ja jutellaan noita ilmoja, niin ei tule menestystä. Joo, ei se pelkästään ilmoja pitelemällä tuu, että täytyy hevosia vähän käydä ajamassa. Kyllä, sataa tai paistaa. Se on just näin. Niin, sitten ollaan tosiaankin Huokausten kalliolla ja kerpas Kimi, täällä on sun hienoissa treeniolosuhteissa nimenomaan keväästä myöhäiseen syksyyn, niin kauan kuin pystyy ajelemaan, niin kerro vähän tästä, minkälainen treeni- tai rataolosuhde täältä Huokausten kalliolta löytyy. No joo, meillä on tuossa 800 metriä hiittisuoraan pehmeätä hiekkaa ja sitten se on joku vajaa 700 metriä on kovaa kivituhkalla olevaa hiittisuoraa mäkisissä maastoissa. Että jos ei täällä saa hevosta kuntoon, niin syyllinen löytyy veilistä. Niin, sitä ei sitten saa missään kuntoon. Tosiaan, kun lumet lähtee, niin sitten rupeaa ajamaan hevosia täällä vaikka kuinka? Joo, että täällä. Tänä vuonna ollaan käyty 3 kertaa Teivossa, että ei ole siellä kyllä käyty. Ja kun tuossa äsken ajeltiin autolla tätä reittiä läpi, niin aika lailla semmoista vaihtelevaa mäkistä maastoa on, että silläkin tavalla niin kuin hyvää olosuhdetta löytyy täältä. Joo, että kyllä saa sykkeet noin korkealle. Ja kerropas tuossa matkan aikana tästä Caribbean Cruisista tuli myöskin tapaus, kun olit sillä hevosella täällä ajellut, niin se sai oikein kunnon kyytiä täällä, niin kerro vähän siitä. Joo, että mä rupesin sitä reenaan, tuli Stiikkanilta ja omasta mielestäni se ei ole reenannut kunnolla sitä, ja rupesin reenaan, niin mentiin takapakkia. Eli käytännössä tarkoitti mitä? Niin, että se oli pitkän aikaa, että mä ajoin sitä vähän kipeäksi, että liikaa reenasin sitä, että kovassa kunnossa oleva hevon, niin reenasin väärin. Tuli kipeäksi. Eli kun olosuhteet on vaativia, niin silloin pitää myöskin treenarilla olla sitten vähän sitä kaasuhöllämistäkin välillä. Kyllä. Sitten tuli se mieli, että kun se ei osaa reenata, niin itse osaa reenata. Näinhän siinä käy sitten. Niin, kun täällä Huokausten kalliolla treenaat sitten hevosia ja on tämmöinen hieno kesäaamu, kesäinen keli, niin kerro vähän sitä fiiliksestä, kun pääset hevosia täällä ajamaan. Siinä taitaa käydä niin, että työ muuttuu vähän niin kuin huviksi vai kuinka? No joo, että silloin yleensä kun aamulla kun mä tuun vanhempien tykönä, mä käyn lanaan täällä ja sitten ruvetaan hevosia ajaa, niin joskus oikein kauniina kesäaamuna, kun linnut laulaa ja mettä tuoksuu oikein raikkaalta, niin oikein hieno kokemus. Se taitaa olla varmaan niitä parhaita hetkiä tässä ravivalmentajan työssä. Kyllä se on, että sitä tunnetta pitäisi saada vähän lasipurkkiin, niin kun menee huonosti, niin vähän nuuskasta sieltä.